Okei, hyvät ystävät, tervetuloa. Filosofia ja systeemiajattelu sarja jatkuu. Kiitos näiden kahden ensimmäisen kerran latauksesta ja keskittymisestä, että silloin kun mä ajattelin tätä kolmatta tilaisuutta ja otsikkoa Tie pohjoiseen, niin mä ehkä ajattelin sitä aika paljon siitä näkökulmasta, mitä mä toivoin, että niillä ensimmäisillä luentokerroilla voisi saada pohjustusta, niin semmoisen tietynlaisen meille tutun ja meitä yhdistävän kohtaamisen niin kautta kunnioittavasti, joka on se, mikä voi ajatella, että tuollainen Lappi, pohjoinen, niin semmoisessa tietyssä niin viime kädessä armottomuudessaan ja meidät ylittävyydessään on, ja meidän työskentelytapahan, niin sitten on tässä osoittautunut näillä kahdella ensimmäisellä kerralla jo mun kannat hyvin vahvistavasti sellaiseksi, että mä oon kokenut, että ihmiset on valmiita sukeltamaan johonkin ajatuskulkuihin sillä ajatuksella, että sä haluaisit tehdä oikeutta siihen jonkin merkitykseen nähden, mikä siinä jonkun vaikka tarinan kautta tulee tarkasteluun. Siis tehdä oikeutta jollekin merkitykselle, että jos se merkitys on yleisinhimillisesti merkityksellinen, niin silloin voidaan ajatella, että se on joku sellainen ilmiö, mikä kanssa saat tekemisissä, jos et nyt, niin ennen pitkää ja koko sun elämän yli tällaisia ihmisiä, tämmöisiä inhimillisiä ilmiöitä on olemassa. Tietysti taiteen alue on se alue, missä ihmisiä yhdistävät yleisinhimilliset merkitykset lähtökohtaisesti siinä suhteessa, niin voidaan ottaa tarkasteluun eräs suhteessa kokonaisvaltaisemmin kuin tieteen suunnalta se on mahdollista, että sen taiteen kohtaaminen lähtökohtaisesti rohkaisee osallistujaa niin eläytyvästi, tunnevoimaisesti menemään mukaan siihen jonkin merkitykseen. Ja nythän, kun mä itse olen yliopistoihminen ollut aina ja filosofina myös, niin länsimäisen filosofian kasvattina tai edustajana tai siihen parhaiten perehtyneenä, niin mullehan on aika luontevaa ajatella asioita tavallaan pikkasen ulkoa käsin sitä jotakin asiaa tarkastellen. Ja näin ollen mulle on ollut erittäin iso asia sitten tässä vuosien mittaan se, että kun mä oon tutustunut erilaisiin ihmisiin ja sitten heidän kauttaan myöskin niin taiteen eri muotoihin ja sellaisiin tapoihin, millä ihminen voi elää, niin että joku merkitys, niin voi sitten saada syvempää tunnesisältöä kuin mitä se ulkoapäin katsoen olisi pelkästään saanut. Että jos mä ajattelen mun luennointityyliä, niin siinä mun luennointityylissä, niin mä sanoisin yksi tunnusomainen piirre sanallisesti puhuen ja vähän ulkoistavasti asiaa tarkastellen, on ollut se, että kyllä mä sanoisin, että mulla on ehkä Suomen ennätys niin tuollaisessa luentosali liikuttumisessa. Ja mä en sano tätä siis mitenkään erityisen ylpeilevästi, koska tietenkin on niin, että jos on luento, niin pointti kuitenkin on se, että siinä siis puhutaan. Ja tämä voi käydä sitten teknisesti vaikeaksi, jos sä liikutut liikaa. Ja mun mielestä mä oon näillä kahden ensimmäisen kerralla aika hyvin selvinnyt. Mutta tässä voi olla nyt tällä kertaa pieniä haasteita. Sikäli, että mulla on sellaisia oikeastaan lausumattomia unelmia ollut. Siis sellaisia, että mitä mä oon ajatellut, että olisi hienoa, jos noin olisi. Mutta mä oon välttämättä sitten edes vienyt sitä ihan loppuun asti, kun mä en olisi välttämättä uskonut joskus vaikka vuosi sitten, että edes vuosi sitten, että voi syntyä sellainen
siis niin sellainen lämpimästi avoin, merkityksiin nähden relevantti ja etsivä ilmapiiri. Minä koen, että täällä on syntynyt. Mun pidemmissä seminaareissa, jossa mä tuun tuntemaan ihmiset sen salitilanteen suhteen lähemmin kuin mitä meillä on tässä mahdollisuus, kun vaan yhtäkkiä ilmestytään paikalle 3 tunniksi. Niin toi saattaa tapahtua, mutta tässä yksittäisessä luentoympäristössä ei sillä välttämättä toteudu, niin kuin mä oon kokenut näillä 2 ensimmäisellä kerralla, että se on toteutunut. Mihinkä kaikkeen nähdä? Niin kuin sanottiin, mulla on ollut tällainen unelma, ja se unelma oikeastaan on ollut se, että mä voisin olla Aalto-yliopiston upeassa aaltosalissa, joka olisi aivan täynnä. Ja sitten mä voisin sanoa ne sanat, mitkä mä nyt hetken päästä sanon. Että hyvät ystävät, toivotetaan tervetulleeksi Aalto-yliopistoon taiteilija Vesa-Matti Loiri. Kiitos. Hän on Pete Eklund. Hän tekee paljon muutakin mun puolesta kuin kävelyttää lavalle manageri, niin käveleminen on vähän heikkoa mulla, mutta voi vannoa, että juokseminen on vielä huonompaa. Muuten hyvässä kunnossa. Mahtavaa. Kiitoksia mestari. Kiitoksia Pete myöskin tämän tilanteen järjestämisestä. Siis Veskuhan ei Aalto-yliopistossa, mä luulen, tämä on 10 vuotta nyt ollut olemassa, mutta sä et ehkä ollut Aalto-yliopistossa. En ole, eikä käynyt keskikouluakaan, että se jäi vähän kesken, mutta 10 vuotta sittenhän me sun kanssa Lapissa uumoiltiin, että tämmöinen tilaisuus joskus tulisi, ja onneksi se nyt järjestyy. Kyllä, tämä on ihan mahtavaa. Olen hyvin innoissani tästä. Kiitos. Kiitos, Vesku. Siis se tilanne, mihin mestari tässä viittaa, niin oli Mika Kaurismäen Vesku-dokumentti, aivan fantastinen dokumentti, Ensi ilta, joka oli Ivalossa. Mika, joka on Pipsen mun hyviä kavereita, tehdessään sitä jo oli sitä mieltä, että tästä tulee jotain, ja sitten kutsui meitä ystävät sinne ensi iltaan, ja sinne me sitten tultiin. Ja silloin alkusiemenet tähän, mitä nyt tässä kohdataan. Ja nyt kutsun sinut tässä 18.3. Mä täytin jo tuossa tammikuun 4., mutta minulla on 75-vuotis bailut. Niin, tervetuloa Pipsan kanssa. Kiitos paljon. Mutta hyvät ystävät, ihan tämmöinen minuutin, ehkä niin kuin 1 sekuntia kestävä tällainen niin kuin pienois väliintulo tähän, että siis kun Vesku ei ollut tosiaan niin kuin ilmeni niin Aalto-yliopistossa, niin mä olisin tässä halunnut hänelle näyttää, että mitä siis yliopistoelämä nykyisin on. Niin tempaskaa siinä hellän dynaaminen kohtaaminen joka suuntaan. Olkaa hyvä, siis asianmukaisine poskisuukkoineen ja muina voimahalauksineen. Yes. Right on. Mistä tämä nimi Vesku on tullut? No se oikeastaan, siis mähän on Vesa-Matti. Mun vanhemmat kutsuu mua Matiksi, mutta kansakoulun ensimmäisellä luokalla mulla on ensinnäkin semmoinen ihmeellinen juttu, että vasen silmä on lähes ruskea ja oikein sininen. Mulla sattiin sekasilmäksi ja Vessamatiksi. Ja siinä joutui pientä matsia ottamaan. Sitten mä päätin, että mä oon Vesku. Ja mä luulen, että mä oon ensimmäinen Vesku Suomessa kuitenkin. Nythän niitä on paljon. Se on oma keksimä nimi, ja Veskuksi mua on kutsuttu siitä lähtien. Tämä
sun nimi, niin kun me tavattiin tässä syyskuussa Oulussa, joo. Niin siinä oli siis semmoinen tilanne, että me oltiin yhteisellä keikalla joskus aikaisemmin, ehkä 10 vuotta sitten, niin yritykset aika paljon järjestivät semmoisia koko henkilöstölle tilaisuuksia, mitä nykyisin itse asiassa aika harvoin yritykset järjestää, mutta tässä tapauksessa on Talenom-niminen yritys, jonka pääpaikka on Oulussa, mutta joka toimii ympäri Suomen, oli järjestänyt koko henkilökunnallinen tilaisuuden. Jossa mulla oli luento, jossa Vesku sitten esiintyi. Ja jossa sitten me siellä takahuoneessa niin saatiin tilaisuus oikeastaan aika syvällisesti, aika pitkään vaihtaa ajatuksia. Yksi sellainen teema, mitä mä sitten siinä otin esiin, oli se, että mitä sä teet, kun sähän oot siis Vesa-Matti Loirina, niin yksi niistä, niitä ei varmaan ole Suomessa kuin ehkä 20 sellaista henkilöä, joka on silmänräpäyksessä tunnistettavissa kaikkien toimesta. Että tällainen siis ei julkis, kuten vaikka Esa Saani jossakin mielessä on, vaan siis vaan superjulkis. Ja ihmiset kokee sut omakseen ja sit sen lisäksi niin tunnistaa sut, niin mitä sä sitten teet, kun ihmiset lähestyvät niin joka paikassa ja kaikenlaisilla niin ajatuksilla ja ehdotuksilla ja varmaan, että sun pitäisi levyyttää tämä ja toi tyyppisiä juttuja. Niin sit sä kerrot sellaisen jutun, missä yhteydessä käytit ilmaisua Matti. Kun sä olit Albert Järvisen ja jonkun muun kanssa jossakin kapakassa, ja teitä lähestyttiin, niin kerro se tarina, musta siinä on jotain niin kuin valtavan tärkeää merkitystä. Sano, täytyy auttaa mua vähän nyt. Siis sä olit Albert Järvisen ja jonkun kolmannen, ehkä olisiko ollut Pave Maijanen, kanssa jossakin kapakassa, ja sitten erilaisia... Politiikkoja, puhutko se siitä? Ei, tämä ei ollut politiikkajuttu. No, mutta sitten mä voin kerroa, Pipsa usein sanoo, tai kun Pipsa kertoo jonkun jutun, niin sitten mä saatan sanoa hänelle, että okei, mutta aina mä kerron sen, mä kerron tämän jutun, siis niin kuin mä hahmotan sen. Siis se tilanne oli siis se, että Vesku on Albert Järvisen, siis kuuluisa kitaristi, siis tämä niin maailman tason kitaristi, joka sitten ennenaikaisesti, niin voi sanoa ehkä, että sitten aineet vei hänet, kuten niin kuin rockmusiikin silloin tällä on tapahtunut muuallakin, että niin kuin valtava talentti menetettiin, mutta siis Vesku on Albert Järvisen jonkun muun kanssa jossakin kapakassa, ja sitten siinä kaikennäköistä niin kuin sepustajaa, ja sitten kun niitä on käynyt siinä aikansa, niin sitten tulee joku tosi isossa kännissä niin kuin tyyppi heitä kohti, niin sitten Vesku... Joo, putsetti. Tämä on nolo juttu. Siinä oli näitä olalle taputtajia. Mä nykyisin suostun jokaiseen selfieen ja annan nimikirjoituksen, jos semmoista tullaan pyytämään vielä. Ja on muutenkin rauhoittunut ja aggressiot on hävinnyt jo aikaa sitten, niin kuin moni muukin juttu osittain. Niin oli siinä käynyt sitten, niin kun me istuttiin Maijasen Paavo, Albert Järvinen ja Tirkkosen Pekka ja jotain muita soittajia siinä istuttiin. Ja sitten siinä oli yksi kaveri käynyt aina, suomalainen usein tulee ravintolassa, tulee ensin hyvällä ja sitten jos sen saa kohteliaasti jotenkin hoidettua, ettei se keskustelu venähdä liian pitkäksi, että saa oman seuroinsa kanssa hoidettua, niin on kaikki hyvin. Mutta tämä oli tullut jo 3-4 kertaa tämä kaveri, ja aina enemmän ja enemmän jurrissa. Minua alkoi jo sitten vituttaa. Sitten sieltä tulee, mä näen kuin yksi linkkaa taas sinne. Niin kuin sillä, ja mä sanon, painu helvettiin.
samalla huomasin, että ei tämä ollutkaan humalassa, vaan siellä hänellä oli toinen jalka lyhyempi. Ja se oli, mä olin ollut juoksupoikana samassa firmassa, missä isä oli töissä kaivotalolla. Ja sanoi, että Matti, mä olisin vaan kysynyt, mitä taito sun isäsi jaksaa. Ja mä koitin pyytää anteeksi, mutta en ehtinyt saada, hän lähti pois loukkaantuneena. Se on jäänyt mua vaivaamaan. Tyhmä on tyhmä. Tässä tapauksessa oli minä nimenomaan. Mutta minusta on valtavan... Tarkoittiko se tätä? Tämä oli just se tarina, siis et se, koska sinä voit tietää jostakusta, joka tulee, että miten siellä on merkityksellistä, ja sitten sinä voi tulla sellaisella tavalla, joka niin kuin ärsyttää sinua ihan ymmärrettävästi. Mutta sitten se saattaakin olla joku henkilö, joka esimerkiksi haluaakin puhua sun isästä, kuten tässä tapauksessa. Joo, mun työkaveri tavallaan, tai mä olin ollut siellä kahtena kesänä, olin juoksupoikana siinä firmassa. Ja mä tunnistin liian myöhään ja täysin, että hän heilui vaan sen takia, että hän oli toinen jalka vähän lyhyempi kuin toinen. Ja mun olisi pitänyt juosta perässä ja pyytää anteeksi, mutta sitten en mä saanut aikaiseksi sitä ja hän olin jo ehtinyt loukata häntä. Mutta se vaikutelma, mikä susta tulee nykyisin kyllä, on se, että et jos on joku asia, mitä sä et halua tehdä, niin sä et halua loukata ihmisiä. No en mielellään kyllä. Tästä mun täytyy sanoa, mä arvostan erittäin paljon esimerkiksi sitä, miten sä annoit anteeksi sun puukottajallesi. Ja mulla on semmoinen henkilökohtainen, se oli iso trauma. Mä oon ollut 9-vuotias luultavasti, kun isäni vanhin sisko, joka menetti miehensä ihan toisen maailmansodan ihan alussa, ja oli leskenä, mutta heillä on lapsi. Ja mun vanhempi serkku, ihana Sirkku, ja hän vanhemmilla päivillään tutustui tämmöiseen Juli-nimiseen herraan, joka lumos toinen. Ja hän alkoi käymään meidän, sitten me asuttiin silloin Pohjois-Haakassa jo, kävi meidän kanssa saunassa tämä Juli, ja oli erittäin hyvä jutukertoja ja kaikkea, mutta sitten osoittautui eräänlaiseksi auervaaraksi kuitenkin ja vähän väkivaltaiseksi. Ja toini tuli meille tavallaan niin kuin piiloon, karkuun. Ja mä muistan hyvin, kun me tehtiin läksyjä veljeni Pekan kanssa vierekkäin siellä kaksi jo toisessa huoneessa, joka oli niin kuin meidän huone. Ja ovikello soi vaan kerran, ja mä tiesin, ja toinen oli ollut meillä silloin jo muutaman päivän. Ja mä tiesin heti, että se on tämä Juli siellä. Ja isä meni avaamaan ovea, ja niinhän se oli se Juli, ja siellä alkoi käsirysy. Mä näin puukon, pienen puukon siinä Julilla kädessä, ja mä sain hysteerisen kohtauksen. Mä aloin purra ompelokoneen sitä pienempää pyörää. En sen takia, että mä olisin pelännyt omasta puolestani, vaan sen takia, että mä pelkäsin, että isälle tapahtui jotain. Ja sitten siinä ovi oli kuitenkin rappuun auki, siihen tuli pari vanhempaa meidän rapussa asuvaa kaveria, jotka hoisi tämän Juli sitten pois. Ja mun ja isän välit tavallaan jollain lailla meni vähän huonoa kuntoa, kun hän sanoi mulle vihaisesti, että miten se käyttäytyy tuo hysteerisesti. Kato nyt Pekkaa, nuorempaa veljeä, että miten rauhallinen se on. Ja mä en saanut koskaan selitetty isälle, että mä en pelännyt omasta puolestani. Mä vaan pelkäsin, että isälle tapahtui jotain. No, mä näin unia
missä mä päästän tämän Julin hengestä. Vihasin niin suunnattomasti sitä. Hän oli pilannut tavallaan mun ja isän välit myöskin. No sitten menee vuosia ja mä oon teatterikoulusta valmistunut ja on ihana kesä edessä. Mä asuin Sipilän Jukan alivuokralaisena Boulevardilla. Ja sitten puhelin soi ja siellä on kaksi nuorta näyttelijää, jotka sanoo, että täällä on joku Tiilikainen, joka sanoo, että se on sun sukulaismies. Että se tarjoaa meille kaljaa koko ajan. Se oli mikä tämä nyt on, se siinä kaivotalon alla, se vanha ravintola. Showt. Mutta joka tapauksessa, ja se haluaisi tavata sut ehdottomasti. Mä sanoin, että en mä tunne ketään Tiilikaista, että ei ollut semmoista sukulaista. Se sanoi, että tuu nyt, että tämä tuntui ehtymättömältä. Ja silloin rahaa, kaljaa ja saatikka koniakki ei juurikaan ollut. Ja niin mä lähdin kävelemään sinne vanhaan kellariin. Ja sitten mä astun siihen kabinettiin, jossa nämä kertoo olevansa. Ja pieni vanha mies nousee sieltä. Mä näen sen Julin, joka mä olin niin monta kertaa unissani tappanut. Ja nousee sieltä, että Matti. Ja niin me dokattiin se iltapäivä ja meistä tuli hyvät ystävät ja halattiin ja sen jälkeen ei tavattu koskaan. Mutta anteeksi Ato. Tapahtui ja asiat sovittiin näin ja isänkin kanssa sitten tuli hyvät välit myöhemmin, että vaikkei me tästä asiasta koskaan oikein puhuttu. Mutta mä näytin hänelle kuitenkin sitten, hän oli katsomassa mun viimeistä nyrkkeilyottelua, niin mä näytin, että kyllä täältäkin pesee. Mahtavaa. Mä ehkä vähän myöhemmin palaan tuohon nyrkkeilyyn. Ulottuvuuteen sun elämässä, mut viivytään vielä hetki tässä sun isässä. Tässä on kuva Jari Tervon tästä Loiri-kirjan liitteenä on kuvia. Ja tuossa on yksi kirja, joka musta on aivan erinomainen. Mä oon tosi vaikuttunut ollut nyt, kun mä oon tätä meidän tilastosta varten myöskin siihen paneutunut, mutta siis tässä on nyt kuva, kun sun isä oli tehnyt tällaisen nimikirjan. Nimikirjoitusvihkon, jota se oli kansio. Isä kirjoitti siihen, niin kuin siinä lukee, että onko se 15. olympia Helsinki 1952, Matti Loiri. Ja sitten siellä on seuraavalla sivulla, muistaakseni on niin kuin englanniksi ja ruotsiksi. Että saako nimikirjoituksessa. Just näin, ja sitten ja alhaalla ja siellä on, Suomessa. Siellä on Puskas, ja siellä on koko Unkarin maajoukko, ja siellä on erittäin hienoja nimikirjoituksia. Niin, me asuttiin siinä ihan pallokentän lähellä Mannerheimintien ja Urheilukadun kulmassa, ja siitä oli lyhyt matka pallokentälle, jossa nämä treenaali ja stadion niin eteen myöskin. Niin siis tähän aikaan tietenkin siis se siis urheilu ja tietysti musiikki myöskin, mutta urheilu tässä kohdassa niin ei ollut sillä tavalla organisoitunut tavallaan eristetyksi tapahtumaksi, vaan että kun nyt vaikka Paavo Nurmi oli tulossa olympiastadionille, niin se oli niin kuin mahdollista, että sä niin kuin tapaat Paavo Nurmen siinä matkalla, kun hän on tulossa olympiastadionille. Mutta sä kerrot myöskin sitten nimenomaan tästä siis jalkapallosta. Joo, isä sai joltain työn kaveriltaan kaksi lippua Unkarin Jugoslavia loppuotteluun stadionille. Stadionille oli rakennettu sellaiset ylimääräiset vielä katsomot, että siinä mahtui enemmän väkeä ilmeisesti kuin tänä päivänä. En tiedä nyt tämän uusinnan jälkeen, mutta en mä edes tiedä, että maailmassa on näin paljon ihmisiä. Ja me istuttiin maalin takana siinä aika hyvillä paikoilla B-katsomossa. Ja
sitten kun porukka tuli kentälle ja kansa alkoi huutaa, ja pelaajat tuli kentälle, silloin mä, ja sitten vielä kävi niin, että Jugoslavian maalivahti otti rangaistuspotkun kiinni. Jugoslavia hävisi sen 2-1 tai 2-0 sen ottelun. Otti rangaistuspotkun kiinni, mä tiesin, että toi on se juttu, mikä on mun juttuni. Mutta sitten teatterikoulu tuli ja pilasi koko homman moneksi vuodeksi, mutta pääsin kuitenkin mestaruussarjaan asti pelaamaan sitten myöhemmin. Justi siinä, mikä dokumentissa on niin kuin mahtava lause, jossa sä toteat, viitaten tähän sun maalivahtiuraan, että kyllä sä antaisit itsellesi kiitettävän arvosanan jalkapallomaalivahtina. Joo, mä olin varmaan parhaimmillaan silloin Töölön Vesan aikana, jossa mä pelasin, nousin junnuna jo periaatteessa ykkösjoukkueen kakkosmaalivahdiksi vähintäänkin. Me pelattiin Suomi-sarjassa. Mutta sitten tosiaankin niin mä pääsin teatterikouluun ja se jalkapallo ollut, ei ollut aikaa yksinkertaisesti käydä harjoituksissa ja iltasi piti avustaa kansallisteatterissa. Teatterikoulu oli silloin kansallisteatterin talossa ja jotta sai vähän rahaa, niin me avustettiin muun muassa Roineen Esko ja minä, Martti Palo, avustettiin yhdessä näytelmässä ja illat meni siinä. Ja mä muistan, kun mä harjoittelin jotain tekstiä, se oli Antoniuksen hautapuhe Caesarille, mä harjoittelin sitä Santavorintie 3, talon siinä kotona ja kaverit lähti sieltä vierestä talosta ja näytti kassit ja olut pullon, että meillä on matsi. Ja muistan, mä itkin sen pilalle se teksti, että piti vetää uusi vedos siitä. Ja mä en pystynyt muutamaan vuoteen edes katsomaan jalkapalloa, koska se oli niin suuri haava mulle, että se vietiin tavallaan pois. Mutta sitten kun mä kyllästyin, kaupunginteatterissa mulle tarjottiin lähinnä pelkkää musicalia. Etenkin sitten, kun Kalle Holmer lähti pois sieltä, vuosi me ehdittiin olla siellä yhtä aikaa, niin se oli pelkkää operettia ja musical työtä ja roolityötä, joka ei nyt välttämättä ne näyttelijälle niin hirveästi anna. Siinä ei pidä olla kuin komea ja sekin tehtiin perukilla. Ja mä sanoin itseni irti, niin sitten mä pääsin uudestaan jalkapalloon Zoomin kautta. Ensin oltiin jossain esiottelussa, maaottelu esiottelussa, ja silloin mulla tuli Peltoniemi tuli sinne matsin jälkeen. Mä onnistuin hyvin siinä pelissä, se oli semmoinen lyhyt peli ennen maaottelua. Ja tuli sanoa, että nyt on kaksi päivää tai päivää aikaa, että sä oot Suomen jäsen, mutta me halutaan sut HJK:n kolmosmaalivahdiksi. Ja mä ajattelin, että pieni vitsi, mutta mä sanoin, että ilman muuta mä tuun mielellään. Ja se oli juossut Palloliittoon ja ehtinyt saada mun paperit sitten niin HJK:n. Ja sitten Paavo Heinonen, joka oli siihen aikaan ylivoimaisesti paras maalivahti Suomessa, maajoukkueen maalivahti ensimmäisessä kevään maaottelussa sai sillä lailla kengästä leukaa, että se koko kesä meni pillillä velliä juoden sillä, että se ei voinut harjoitella. Ja yhtäkkiä mä olinkin kakkosmaalivahti. Ja pääsin pelaamaan sillä samalla stadionilla, jossa mä olin silloin lapsena katsonut sitä juttua, että toi on mun juttu. Ihan mahtavaa. Tässä kirjassa sun työskentelytapoja maalivahtina niin kuvataan seuraavasti. Tämä on ehkä yleispätevästi kiinnostava kohta, kun todetaan näin, että Loirilla oli oma metodinsa maalivahtityöskentelyyn, varsinkin rangaistuspotkuissa.
Hän näki vastapuolen pelaajan ratkaisut hidastettuina. Itse hän toimi taas normaaliajassa. Selkäranka ehti nähdä vastapuolen pelaajan jalan asennon ja liikkeen. Hänestä tuntui, että parhaimmillaan hän pystyi myös hidastamaan vastapuolen toimia. Joo, en mä varmaan pystynyt hidastamaan niitä toimia, mutta mä vannon, että mulla on niin hyvä mielikuvitus. Mä vannon, että mä näin pelaajan hidastettuna ja pystyin toimimaan oikea-aikaisesti kuitenkin niin kuin normaaliajassa määrätyissä tilanteissa. Ja se on aika, no, uskoo kuka uskoo. Mutta se, mitä mä tässä filosofia systeemaattisuus kaiken kaikkiaan halutaan tunnustella, niin on meidän mielen ihmettä ja siinä mielessä meidän ihmisenä olemiseen myöskin semmoisia puolia, jotka eivät ainakaan nopealla tarkastelulla rationaalisesti selity, mutta silti ovat osa meitä. Ja yksi on taas sellainen, jos me ajatellaan esiintyvää näyttämötaidetta sen eri muodoissaan, niin esiintyvässä näyttämötaiteessa, jossa työskennellään nykyhetkisyyden kanssa, niin tässä suhteessa tehdään samaa kuin mitä urheilussa tehdään, jossa kanssa työskennellään nykyhetkisyyden kanssa, jolloin sitten voidaan ajatella, että jollakulla voi olla esimerkiksi syvempi tuntuma siihen, että miten muut on suhteessa siihen nykyhetkisyyteen, mikä siellä jossakin lavalla kyllä, esimerkiksi kyllä, jaetaan. Kyllä. Mulla on ollut kaksi kertaa mahdollisuus. Silloin kun Suomen jääkiekkojoukkue lähti Lillehammeriin olympialaisiin, niin Kurt Lindström oli kysynyt Heksi Riihilältä, että kuka se on se huiluosoittava laulava näyttelijä. Heksi, joka on mun lapsuuden kavereita itse asiassa, se on Vesa-Matti Loiri, että lähtisikö se juttelemaan joukkueelle. Ne oli Pasilan hotellissa ja niiltä lähti niin kuin muutama tunnin kuluttua tämä kone sitten Norjaan. Ja toinen vaihtoehto, toinen samanlainen tilaisuus oli, että mulle kaverit järjesti syntymäpäivän lahjaksi Tsekoslovakia semmoisen ratkaisevaan otteluun, jalkapallootteluun niin kuin matkan, että mä pääsin katsomaan sitä. Se oli yhdestä, jos Suomi olisi voittanut sen, Suomi hävisi 4-3 sen ottelun, niin Suomi olisi päässyt silloin jo euromestaruuskilpailuihin. Ja se päälause, kun mä ajattelin, mitä mä niille puhun, niin se oli molemmissa tapauksissa tämä, että jos sä saat tehdä sitä, mitä sä eniten haluat, jos saat tehdä sitä, mitä sä oikeasti rakastat, mutta esimerkiksi pelata jääkiekkoa, näytellä tai pelata jalkapalloa, niin jos kävisi niin huonosti, että tuli sydänkohtaus kesken matsiin, ja sitten toinen luisti hakkaisi vielä siinä, kun makaa jäällä, vähän vielä koputtaa ja tajuu vielä pelaneensa helvetin huonon peliin. Että joka kerta, kun tulee lavalle tai on se mahdollisuus pelata ja saada tehdä sitä, mitä eniten rakastaa, niin kyllä silloin täytyy niinku koittaa, muistaa, ottaa itsestään kaikki irti. Joku sanoo, että se on karismatia tai miksi sitä sanotaan, karismatiikka. Karismatematiikka. Se on läsnäolo. Tämä on tuota teema, missä mä hetken viipyisin, että nimittäin mun mielestä oli vuonna 1992, kun Lenita Airisto oli järjestänyt Helsingin kaupungin talolle semmoisen tilaisuuden, joka silloisessa Suomessa, joka oli, niin kuin sanottiin, Lama Suomi, niin se oli tällainen hengenkohotustilaisuus
Ja tota, jos oli sitten erilaisia henkilöitä kutsuttu sinne, ja sitten sit oli hieno ohjelmisto, jonka Lenita siis oli pannut kasaan, ja joka sitten päättyi siihen, että Vesa-Matti Loiri esiintyi siellä. No, mä en ollut koskaan kuullut sen esiintyvän, tai ensimmäinen kerta mä kuulin sen esiintyvän. Ja sitten me tultiin sinne, niin mun mielestä ihan niin kuin tosi myöhässä ja liian myöhään, pipsamies just oikealla hetkellä. Ja jäätiin sinne tavallaan niin kuin oven suuhun niin kauas siitä lavasta, kun nyt oikeastaan siinä salissa oli mahdollista olla. Niin kuin tosi kaukana siitä lavasta. Ja sit sä vedit muutaman numeron siinä, ja mä olin ihan tosi vaikuttunut. No sitten tästä kuluu mun mielestä 10 vuotta. Ja sitten mä oon ravintola Kosmoksessa miesten huoneessa, jos on 2 pisuaaria. Ja lehdille tiedoksi, että kun me herrahenkilöt ollaan pisuaarin ääressä, niin siinä keskimäärin keskitytään omaan keissiin. Mielellään, koska muuten siinä on vahinko. Että siinä ei hirveästi vilkuilla sivulle. Ja no näin mä oon siis siellä ravintola Kosmoksen veskissä tämän vasemmanpuolisen pisuaarin kanssa työskentelemässä, kun mä huomaan, että sen tulee jykevä hahmo mun viereen. Mutta mä katson tarkemmin, kun hän on, kuten niin sanottu, me herrahenkilöt keskitymme omaan keissiin. Mutta tämä iso keissi. Ja tämä henkilö, joka tulee siihen mun viereen, sitten sanoo heti tunnistavalla äänellään, että kiitos siitä katseesta, että mä näin sen katseen. Se oli Vesa-Matti Loiri, joka ei tullut 10 vuotta sen kaupungin talon tapauksen jälkeen. Sä et nähnyt sen mun katseesi. Kyllä mä näin, ja mä olin myöskin kuullut taas sua ja ihailin sua. Mä en tiedä ihaileeks täällä kaikki sua luultavasti, mutta olin tajunnut, että tuo jätkä puhui järkeä. Ja kyllä muistan sen katseen. Ja sitten oli kuitenkin etäisyyttä siinä, missä te Pipsan kanssa seisoitte aika pitkään. Kyllä, kyllä. Mutta se, mikä musta siinä on tunnusomaista, Veskua. Ja tämä on nyt yksi niistä ilmiöistä, minkä mä toivoisin, että kukin panisi merkille mahdollisuutena. Että kun yksihän meidän ideamme, niin tässä koko filosofia- ja systeemiajattelu kokonaisuudessa on se, että me ajatuksellisesti löydämme jonkun väylän johonkin yleisinhimilliseen sellaiseen ilmiöön, joka siis jossakin mitassa jo on meissä. Mutta jota sen kautta, että saamme siihen ajatuksellisen yhteyden, kenties voimme voimistaa ja vahvistaa. Niin tämä kyky olla läsnä, niin tietenkin semmoisissa ammateissa, jossa nykyhetkisyys on keskeinen osa onnistumista siinä jossakin asiassa, vaikkapa sen kautta, että ne on 1000 sekuntia, minkä kanssa työskennellään, kun halutaan onnistua jonkun asian kanssa, niin joissakin ympäristöissä, joissakin tekemisissä läsnäolon taito on ikään kuin ilmeisemmin osa siihen liittyvää ammatillisuutta, mutta kuka tahansahan voi tietenkin olla enemmän läsnä oman elämänsä ympäristöissä. Ja mä sanoisin, että tämä on kyllä, Vesku, yksi sun suuruuden ilmeismuotoja, tämä sun siis kyky olla läsnä. Mulle kävi kerran sillä lailla, mä olin ensimmäisen ehkä jo toisenkin Leino-levy tehnyt. Ja sitten lähdettiin Linnanvallin Esko, jota mä pidän itselläni tämmöisenä musiikin opettajana. Mä asuttiin Hullut poikamies pari vuotta kimpassa. Sitten Esko kerran sanoi mulle, että hänellä on Tampereen yliopistossa jatskeikka. Heikki Annala soitti bassoa, Christian Svint rumpuja. Esko oli yksi ehdottomasti Suomen parhaista soitukäännösjätkistä pianossa. Esko tiesi, että mä soitan näitä bambuhuiluja. Mulla ei poikkihuilua silloin vielä ollut. Mutta kohta sen jälkeen oli kyllä. Hän tuli keikalle. Ja
No mä lähdin ja sitten mä tajusin sen keikan aikana, että mä sain niitä, mulla oli Istanbulista tuotu, mä oon siellä viettänyt 2 kesää 60-luvulla ja erilaisia pampuhuiluja. Ja mä tajusin, että mä sain lirutettua aika saamarin nopeita kuvioita. Ja sitten me oltiin vedetty se 1,5 tunnin keikka siinä, ja sitten Esko sanoi, että kiitos Vesku, että me vedetään pari ylimääräistä bändin kanssa. Mä menin takahuoneeseen, avasin lonkero, joka oli siellä jääkaapissa odottamassa, ja ajattelin, että kohta Esko tulee ja sanoi, että jumalauta, että soitit hyvin. Sitten Esko tulee sinne huoneeseen, vilkaisee mua, menee jääkaapille, ottaa lonkeron ja sanoi, että niin, lirutit aika nopeasti, mutta älä koskaan soita enempää kuin pystyt laulamaan. Ja mä loukkaannuin, mutta se on hieno opetus, jonka mä saan niin kuin muusikkona. Älä koskaan, jos et sä itse pysty niin kuin jatsissa etenkin, kun mennään improvisoitua musiikkiin, jos et sä itse pysty hyräilemään sitä ajatusta, niin se on vaan teknistä suorittamista. Ja se, mä vähän karkas tämä tilanne. Me oltiin sitten tämän Leino-konsertilla, siellä oli Eskon trio mukana. Ja me ollaan Rovaniemellä. Ja se oli varmaan 25. keikka sillä, että ei siinä montaa vapaapäivää ollut. Ja vähän oli jo väsy puserossa sillä lailla, että se oli rankahkoa olemista. Ja sitten mä lauloin Lapin kesää ja katsoin kelloa tällain. Ja samalla mä tajusin, me oltiin sovittu, että kun päästään hotelliin, niin mennään sitten syömään hotellin ravintolaa. Sitten mä tajusin, mitä mä olin tehnyt. Mä puhuin tästä läsnäolosta. Mä menin huoneeseeni, kaverit soitti, että tuu nyt jo alas. Mä sanoin, että mä en tule tänään syömään ollenkaan, koska mä tajusin, että mä katsoin kelloa, että ei ole enää kuin pari biisiä jäljellä, kohta pääsee syömään. Kun siellä oli yleisö, joka oli lunastanut lippunsa ja tullut kuuntelemaan mua, ja mä ajattelin jotain muuta ihan paskaa. Ja päätin, että jos tämä tapahtuu toisen kerran mulla, niin sitten mä lopetan. Ja se on pitänyt toivottavasti kutinsa, ainakaan mä en ole itse, mä oon niin hyvä valehtelemaan, että mä oon jäänyt kiinni siitä. Läsnäolo, mitä vaan tekee. Se on niin kuin tiedät Gurdjieffin tämmöinen filosofi, joka piti Ranskassa aikoinaan tämmöistä vähän plaattolaista koulukuntaa. Se laittoi yhden kaverin, joka oli myynyt antikvarian liikkeensä Pariisissa, mutta tutustunut Gurdjieffin opetuksiin ja myi sen liikkeen, hyvin arvokkaan liikkeen ja päätti mennä Gurdjieffin oppilaaksi sinne. Ja se tapasi Gurdjieffin ensimmäisenä päivänä siinä aterialla ja seuraavana päivänä se tuli joku assistentti, joka sanoi, että seuraa mua, antoi lapion käteen ja kaiva 2 metriä leveätä, 1,5 metriä syvää ojaa tästä tuohon suuntaan. Sitten, että tämä on joku koe ja niin se kaivo. Seuraavana päivänä sama juttu, Gurdjieffia ei näkynyt ollenkaan. Sitä otti jo todella päähän ja viikon se oli kaivannut sitä ojaa. Sitten yhtäkkiä Gurdjieff ilmestyi sinne taakse ja sanoi, että no nyt sä tiedät, miten ojaa kaivetaan, lähdetään juttelemaan. Teema, mitä tässä nyt kosketetaan, me ehkä haluaisin vähän havainnollistaa sitä semmoisella tavalla, joka tämän luentosarjan osallistujille on tuttu, joka siis on se, että musta on hyödyllistä
niin katsoo videolta jotain, niin tämän luentotilanteen jossakin määrin keskittyneessä intensiteettiympäristössä. Tämä seuraava pätkä, mun mielestä ilmentää, Vesku, joitakin sun lähestymistavan ja maailmassa olemisen tavan ja läsnäolevuuden siinä tilanteessa tavan piirteitä. Mun mielestä sä et tässä kyseisessä kappaleessa ihan kunnolla muista sanoja, sä keksit niitä siinä lennossa. Ja sitten siinä on myöskin tämä sulle tunnusomainen huumori aika vahvasti läsnä. Niin katsotaan tämä 3 minuuttia pätkä tähän. Pelottaa etukäteen. Hitaat aplodit on parempi kuin ei aplodita ollenkaan. En muistanut edes koko juttuun. Muistan kyllä tuon reissun, se oli hieno reissu ja hieno ryhmä, sai paljon uusia ystäviä siellä. Kerro vähän sitä niin kuin tekotilanteessa, koska mä pidän tätä Vain elämää -ohjelmaa toteutusta, niin se on niin kuin synnyttänyt jotain sellaista. Ehkä mä sanoin sen näin, että viime luennolla mainitsin pituushyppäjä Tommi Evilän. Evilän, joo. Joo, ja jonka mä tapasin junassa. Ja sitten fiksu kundi. Se fiksu kundi. No. Ja sitten mä kerroin siitä, että kun me junassa keskusteltiin, niin hän kuvasi Göteborgin 841 hyppyään. Joo. Ja sitten se hänen muistikuvansa niin on, että hänen juoksunsa oli laajaa. Laajaa. Joo. Hieno. Eikö se ole hienoa? No. Niin, joka on yksi sellainen. Mulla juoksu laahaa. Mut sä oot mun mielestä, Vesku, sun elämäntyöllä tehnyt Suomen kansan juoksusta laajempaa. Kiitos. Mun täytyy kertoa yksi sellainen. Mulla on käynyt myöskin niin mielettömän hyvä tuuri ja onni monessa asiassa. Isä, joka kävi hyvin paljon kirjastossa ja luki hyvin paljon. Ja ei ollut koskaan saanut käydä kouluun ja kävi kaikki sodat, mutta sivistynyt mies, hieno mies. Ja isä sanoi, me oltiin menossa sitten just tähän samaan se insinööritoimistoon, jossa olin kesä juoksupoikana turistibussilla. Haagasta kulki silloin turistibussi siihen elokuvateatterin Rexin kulmalle, siitä käveltiin. Isä sanoi, että hänen pitäisi tänään viedä kirjat lainastoon, mutta siellä on yksi kirja, jonka mä haluaisin, että sä luet. Mutta jos sä luet sen tänään, niin hän siirtää sitä lainastoon menoa ja uusien kirjojen hakua vasta huomiseen. Ja seuraavana aamuna puolinukuksissa siellä seistiin takasillalla, tai minä olin puolinukuksissa. Isä sanoi, että luit sen kirjan. Mä sanoin, ja nyt mä en liioittele yhtään, tämä on totta. Mä sanoin isälle, että kyllä, se oli Paavo Rintalan Pojat. Ja mä sanoin, että se on aivan mielettömän hieno kirja, että tästä saisi hienoa elokuvan. Ja voiko joskus saisi näytellä tuommoista roolia kuin Jake. Ja menee vajaa vuosi. Mä laulan rockia Elannon nuorisomusikalissa. Takahuoneeseen kävelee Paavo Hukkinen, Suomen filmiteollisuuden järjestäjä, joka sanoo, että Matti Loiri, Mikko Niskanen haluaa kuvata sut Jaken rooliin Pojat elokuvaa varten. Silloin mä putosin polvilleni. Ja siitä ei silloin tiedetty teatterikoulusta ja miten se näyttelijätyön, se oli vaan semmoinen salainen haave. Ei tiedetty sillä lailla, kun tänä päivänä tiedetään, että miten teatteriin pääsee. Ja se oli vaan salainen haave, mutta näin siinä vaan sitten kävi, että mä luin tämän Pojat ja rakastuin tähän Jaken rooliin ja vajaan vuoden kuluttua mä pyydetään siihen rooliin. Hyvä säkä. Kiitos.
Se on erittäin järisyttävä tämä rooli myöskin yhden semmoisen ehkä piirteen osalta, tai siinä on kaksikin piirrettä, mitkä sun myöhemmin elämän kannalta ehkä kannattaa tässä erikseen todeta. Toinen on se, että kun sitten Mikko Niskanen haastateli sua sillä ajatuksella, että sä voisit olla siihen rooliin mahdollinen henkilö, niin mä ymmärsin kirjasta, että yksi asia oli se, että toisin kuin sitten myöhemmässä vaiheessa, niin sä et ollut fyysisesti vahvan oloinen. Ei, mä kasvoin. Mä menin armeijaan sitten, kun mä pyrin ensin teatterikouluun ja mulle sanottiin, että meidän vuodeksi kasvamaan. Mä olin 17-vuotias, laitoin vapaaehtoisena paperit sisään ja pääsin Isosaareen. Niin mun sotilaspassissa lukee sisäänmenopituudeksi 1,69 m. Ja 3 kuukauden kuluttua 1,83 m. Ja voit kuvitella, että miten jokaista luuta ja lihasta sattuu sulkeen sarjoituksissa. Vitutti. Anteeksi, mutta vitutti. Niin siis tämä pienikokoinen Matti Loiri, niin sitä tapaa, niin tämän sittemmin keskeisen elokuvaohjaaja, joka on aika sellainen aika särmikäs hahmo. Ja särmikäs, ihmeellinen ihminen, hieno mies. Justiin, no, kerro siitä teidän kohtaamisesta. No, mä tiedän, miten mä myin itseni. Sitten kun siellä, en mä tiennyt, että lehdissä haettiin näitä poikia. Ja siellä oli 100 määrin poikia niin kuin siellä, mutta mut kutsuttiin sinne tämän esitymisen. Mikko oli nähnyt tämän rock-laulannan jälkeen. Sitten mä tiedän, että siinä luetutettiin tätä jälkeen roolia aika monella muullakin pojalla, mutta sitten mut kutsuttiin siihen Liisakadun Suomen filmiteollisuuden studioon. Siellä istui kuvaussihteeri, järjestäjä ja kuvaaja Olavi Tuomi ja Mikko Niskanen. Ja siellä oli pitkä käytävä ja sanoi, että elokuva tulee loppumaan eri tavalla kuin kirja, että sä juokset äitis perässä tai sen junan perässä, missä äiti lähtee saksalaisen upseerin matkaa. Että juokset tuolta käytävästä ikään kuin junan perässä ja huuda 3 kertaa äiti. Ja mä juoksin ja mä huusin, äiti, äiti, äiti. Mikko sanoi, että miksi sä huudat, junahan menee kauemmaksi ja sä huudat sen viimeisen hiljaa. Mä sanoin, että ei se poika usko enää siihen itse. Ja silloin mä tiedän, että mä myin itteni Mikolle. Tosin elokuvassa mä huudan kyllä sitten kovempaa se viimeisen kerran. Joo, mutta siis se, että sä olit silloin siis mitä, 16-vuotiaan vai 17-vuotias niillä ohjaajilla? 16-15, kun se alkoi tämä projekti. 16 periaatteessa ja 16-17, kun sitä kuvattiin. Eli mä olin just täyttänyt 18, kun mä sain ensimmäisen loman, kun Oulussa oli tämä ennakkoensi-ilta. Niin, helmikuussa vissiin, muistaakseni silloin 62 tai 61. Mutta se, mikä musta on merkille pantavaa, tietysti se, että sä, niin kuin sä sanoit, että sä myit itsesi ohjaajalle tällä muutoksella, niin merkittävää siinä on se, että sä teit sen muutoksen. Et sä lähdit hakemaan siitä sun versiota. Ja siis tämä siis Vesa-Matti Loiri tulkitsijana, Vesa-Matti Loiri siis taiteilijana, joka muuttaa sen jonkun. Nyt menee niin kehumisen puolelle, että ei kun tämä on kuvausta. Kiitos. Siis tässä on yksi sellainen, ehkä mä sanon tämän yleisemminkin, tämän pointin, että joskus aikaisemmin mua kritikoitiin siitä, että niin kuin ihmiset kokee, että mä olen jotenkin siis liian positiivinen.
Sitten mä toin esiin, sen... Mutta sä oot liian positiivinen. Niin, mutta toin esiin sen näkökohdan, minkä nyt totean tässä, Vesku, sinullekin, että siis on kuitenkin tämmöisiä ammattieettisiä vaatimuksia, mitä on hyvin tärkeää, että filosofina kunnioittaa. Ja näistä siis mä sanoisin, yksi, ehkä kaikkein tärkein on se, että pitää kunnioittaa totuutta silloin, kun se on myönteinen. Ja siis tämä Vesku, sun kyky ja halu ja ikään kuin suuntautuneisuus, niin tehdä siitä jostain, mitä sä oot tekemässä, niin ikään kuin itsesnäköinen tai vähän huono muotoilu, mutta siis että tuoda siihen jokin semmoinen... Koko näytteleminen esimerkiksi on sitä mun mielestä parhaimmillaan. Mulla oli onni, kun mulla oli semmoinen pitkä masennuskausi, se ei ollut onni, mutta se siitä seurasi Lapinlahden, kuukauden Lapinlahden reissu, joka oli itse asiassa ihana paikka. Ja mä luulin, että tänne mä jään. Kyllä mä 2,5 viikon kuluttua sitten tajusin, että en mä perkele tänne jää. Ja sitten mulle soitti Eero Melasiemi, joka oli teatterikorkeakoulun rehtori siihen aikaan. Sanoi, että tuutko sä opettamaan näyttelijöiden lehtoriksi? Ja mä ajattelin, että kyllä. Mä sanoin, että minkälainen kurssi? Sä sanoit, no kohtalainen. No eihän siellä ollut kuin Vesa Vierikko ja Virkka-Pekka Petelius, Pertti Sveeholmo. Mutta se, että saada olla ja tehdä sitä juttua niin kuin täysillä, niin se ehkä se ainoa asia, joka mä näille pystyin, tai se päälause, joka mä pystyin näille oppilaille opettaa, on se, että kun sä teet roolihenkilöä, niin sun on pakko, se on hirveätä katsoa sellaista näyttelemistä, jossa näyttelijä itse menee sen roolihenkilön, jos se on paha ihminen, jota näyttelee, niin näyttää, että näin pahasta ihmisestä on kysymys, tai sitten näin hyvästä ihmisestä on kysymys. Että sun on pakko, on sen ihmisen piirteet mitkä tahansa, sun on pakko pujottaa itse asiassa kuin kumihansikas päälle ja löytää itsestäsi ne aihiot, koska meistä löytyy kaikkea, niin pahaa kuin hyvää, siis vaikka kuinka oltaisiin tässä nyt fiksuna yleisö edessä. Ilman se isompaa palkkiota. Sun on pakko löytää ne piirteet itsestäsi ja kasvattaa tai pienentää niitä sitten sen mukaan, kun se roolihenkilö, mitä se edustaa. Se on ainoa tapa näytellä. Se on myöskin sitä läsnäoloa. Et sä voi ulkokohtaistaa sitä henkilöä tai näyttää demonstroivat, että katsokaa miten paha Hitler tässä nyt on. Tai joku muu kiltti poika. Yksi teema, mikä kanssa tuossa kirjassa tulee esiin tähän liittyen, on se, että sä sanot siinä suunnilleen näin, että näyttelijän täytyy olla niin sen roolihahmon puolella. Kyllä, näyttelit sitten tosiaan saatanaa tai Jeesusta niin, tai mitä tahansa. Niin sun täytyy rakastaa sitä henkilöä. Sun ei tarvitse kunnioittaa tietenkään niitä asioita, mutta sun täytyy rakastaa sitä ihmistä. Muuten sä demonstroit. Muuten sä et ole läsnä. Se on aika vaarallista. Mä justi eilen viimeksi juteltiin erittäin hyvän hienon näyttelijä, ystäväni Esko Salmisen kanssa ihan muista jutuista, mutta meillä oli nuorempana, me ollaan siitä juteltu keskenämme, että kummallakin oli vähän semmoinen paha tapa, että jos rooli oli oikein syvä, niin se tahtoi vähän jäädä
sillä lailla päälle, että se seurasi myös siviilielämää, joka ei suinkaan aina aiheuttanut kaikkea kivaa. No, voisi kuvitella, että tämä on just jostakin Dostojevski, jossakin tällaisessa syvissä. Ivan Karamazov esimerkiksi, joka on ehkä hienoin juttu, mitä mä oon teatterissa saanut tehdä. Tehtiin siellä Ateneumissa tai Kepissä on kaksi päätä. Ivan Karamazov on henkilö, Dostojevski itse mielestäni. Mutta yksi Vesku, niin sun ominaispiirre, mikä tässä nyt on tullut esiin ja tässä kohdassa ehkä kannattaa erikseen alleviivaten todeta, on se, että kun me ajatellaan ihmisenä olemista, niin yksihän vaihtoehto tietysti on se, että sä katselet ulkoa päin erilaisia vaihtoehtoja, mitä on olemassa. Mutta toinen on se, että eläytyvästi yritetään mennä sisään siihen johonkin toisenlaiseen mahdollisuuteen, kuin mikä omalla kohdalla on toteutunut. Ja nyt sitten se puhuttelevuus, mistä taiteesta tässä suunnassa voi syntyä, on se, että jos se taiteilija voi näin valottaa jotakin sellaista ihmisenä olevuuden ulottuvuutta, joka sille henkilölle jostakin syystä on jäänyt pimentoon tai hän ei ole saanut siihen semmoista ymmärrystä, kuin mikä sen taiteellisen produktion kautta voisi sen taiteilijan toimesta tulla. Mutta silloinhan se lähtökohtaisesti on jotain muuta kuin vain, että hän taiteilija suorittaa jonkun asian niin, ja tuo sen näytteille. Et se on niinku joku niinku siinä nykyisyydessä enemmän tapahtuva asia. No, se on paljon isompi prosessi. Mä muistan, sanoin myöskin sitten, kun laitosteatteri pahimmillaan voi olla kamala paikka, niin hienoa työtä kuin Suomessa moni laitosteatteri tekee, mutta se voi olla näyttelijälle paha paikka. Ja mä sanoin sitten, että oppilailleni, että jos on semmoinen juttu, joka menee jo 60 kertaa ja se alkaa kyllästyttää, niin antakaa sille ihmiselle joku pieni uusi piirre, joka kasvaa sitten sen näytelmän aikana ja sen esityksen aikana, mutta se ei saa olla niin suuri ja niin voimakas, että se häiritsisi vastanäyttelijää. Hyvä vastanäyttelijä ottaa sen vastaan ja se rikastaa kummankin toimimista. Just niin, siis siinä meidän Oulun kohtaamisessa niin oli myös tällainen piirre, että kun mähän tykkään mennä tilaan, missä se mun esitys, tässä oli muitakin tietysti, mutta tässä tapauksessa myöskin mun esitys tapahtuu, ja mä tunnustelen sen näyttämön ja kuvittelen sen mielessäni ennakolta. Ja toki myöskin täytyy teknisesti katsoa, että laite toimii siellä ja niin päin pois. Niin sitten mä olin yötä Oulussa, kun oli tiedossa, että muistaakseni 11.15 niin ihmiset alkaisi tulla sinne. Sitten mä kysyin niitä järjestäjiltä, että koska mä voisin kokeilla, että laitteet toimii. Se järjestäjä totesi, että no sä voit kokeilla, että laitteet toimii sen jälkeen, kun Vesku on lopettanut soundcheckin. Veskun soundcheck niin kuin alkoi 8:00 ja se päättyi 11:00. Siinä on siis 3 tuntia varattu sille. Siis tähän soundcheckiin, jossa mun mielestä sun esitys oliko se nyt 15 minuuttia plus 15 minuuttia. Siis se ei ollut mikään jättikonsertti. Ja sitten kun mä tulen sinne joskus ehkä niin kuin 9 maissa, niin sä vedät siellä Lapin taikaa siis niin kuin aivan täysillä. Siis että se ei ollut sinne päin, se oli siis aivan täysillä. Ja mä ajattelin, että siis näin toimii todellinen ammattilainen, joka panee joka kerran kaiken peliin. Et se on siis yksi asia se, että mitä se joku juttu on teknisesti, mutta sitten on se varsinainen nykyhetkinen esitys. Mutta sä haluut myöskin, että se on teknisesti 100-prosenttinen. Kyllä, ja mulla on nyt esimerkiksi tällä hetkellä niin hyvä äänimies ja hyvä valomies, että nyt kun seuraavan kerran keikalla
mun soundcheckin jälkeen on sun soundcheckki, niin se on 5 minuutissa ohi. Hyvä tietää. Mutta sähän tykkää toimia myöskin samojen henkilöiden kanssa. Tämä sun pääsäästäjä. Peter Lerja. Just niin, niin on ollut 10 vuosia. 34 vuotta tulee täyteen kohta. Ja onneksi me tavattiin. Mä Maijasen Paavo kanssa, Peter soitti Maijasen Paavo bändissä siihen aikaan. Se oli näitä Dingon loistoaikoja. Me oltiin esiintymässä samassa tilaisuudessa, missä Dingo, joka oli suuressa suosiossa silloin. Me Maijasen Paven kanssa juteltiin takahuoneessa. Mä sanoin, että mä olin yhden keikan päässyt joku televisiolähetyksen soittamaan Peterin kanssa. Ja mulla oli toinen kitaristi sille, hyvä kitaristi myöskin, mutta ei tullut ihan, siinä oli pientä hankausta parin soittajan välillä, jota ei kiertu, et kestä. Pitää se henkinen juttu olla kunnossa, muuten sitä ei kestä millään. Mä sanoin Pavelle, että vaihdetaan kitaristeja, että ei perkele varmaan vaihdeta, mutta niin me vaan vaihdettiin. Ja 33 vuotta, kohta 34 vuotta sitten. Ihan mahtavaa. Ehkä tämän innoittamana, niin meillä on siis tarkoitus pitää ihan normirakenne tässä meidän kokonaisuudessa, eli pitää hetken päästä niin puolen tunnin kahvitauko ja niin edelleen. Niin mutta mä haluaisin vielä, ennen kuin mennään siihen, niin toisen tämmöisen pienen videonpätkän, tämän mitä me äsken kosketeltiin havainnollistuksena, niin tähän näyttää. Mä en näytä koko sitä esitystä. Me hypätään siihen kesken kaiken ja katsotaan sitä tämmöinen 3 minuuttia. Tämä on vuodelta 1993 siis tosi tunnettu kappale. Mutta se, miten Vesku sen muovaa sillä hetkellä omaisekseen, niin tulee tässä läpi. Plus se, että sitten kun se loppujen lopuksi tulee loppuun, niin siinä on mainita katsoa nimenomaan, miten Peter seuraa ja miten muut bändin jäsenet seuraa Peteriä, että miten sitä nyt vedetään tämä ihan loppu tässä. Niin katsotaan tämä väliaikaisesta pikkupätkä. Okei, hyvät ystävät, pidetään tässä puolen tunnin breikki, jatketaan 5:00. Mutta kiitos Vesku, että olette täällä. Kiitos, on ihanaa saada olla täällä. Kiitos. Okei, bö, hyvät ystävät. Me jatkamme. Mä ehkä tämän toisen jakson avaisin suoraan yhdellä tämmöisellä pienellä pätkällä Veskun valtavasta tuotannosta. Siis, vaikka tässä Jari Tervon kirjassa, niin kun sä katsoit niitä elokuvia, kun sä katsoit niitä TV-ohjelmia, kun sä katsoit niinku levyjä, niin siis sehän on niinku sivu toissa jälkeen. Se on niinku aivan valtava Veskun tuotanto, mutta siihen liittyy siihen tuotantoon myöskin tiettyjä sellaisia ihmisenä olevuuden ilmaisuulottuvuuksia, jotka ei ole ihan kauhean tavanomaisia ja jotka tietysti on aina potentiaalisesti mikä tahansa ominaisuuskenttä meillä on tarkastelussa, niin myöskin potentiaalinen pelon aihe. Ihminen saattaa arastella jotakin. Ja kun tuossa ekassa jaksossa mä sanoin, niin Tomi Evilän tämän laajan juoksun kokemisen innoittamana, että Vesku on laajentanut
Suomen kansan juoksua, niin tässä on yksi ehkä sellainen ulottuvuus, missä näin on tapahtunut. Mä näytän tämän pikku pätkän. Tämä on täällä 3,5 minuuttia ehkä. Tässä ilmentämä, jos se olisi niin kuin lajityyppi, siis fyysinen huumori, tavallaan voi ajatella, että se lähti liikkeelle siitä, että kun on se loppukohtaus tässä Mikko Niskasen Pojissa, mistä oli puhetta ensimmäisessä jaksossa, joka on erittäin riipaseva, niin sisältää paitsi sen, että tämä Jaken hahmo, jota Vesku näyttelee, huutaa äiti, joka on se junassa, joka lähtee. Mutta sitten sen lisäksi, että hän huutaa äiti, niin hän juoksee sen junan perään ja heittäytyy siihen junaan, joka siis on kiihdyttämässä, ja sitten sä pidät kiinni siitä. Joo. Ja tämä ei ole mikään niinku stunt, että tämä ei ole mennä jollakin jollakin tietokoneohjelmalla tehtyä, vaan tämä on niinku fyysisesti, niin sä heittäydyit siihen. Niin siis tämä sun niinku fyysisyyteen liittyvä niinku pelottomuus tai pelon kohtaaminen. Joo, ja kyllä kaikki liittyy tuohon maalivahtiin. Mutta mä olin suojannut polvet, mulla oli maalivahdin suojaukset, mutta nilkkoihinhan ne hakkas ne ratapölkyt tietenkin. Ja just siinä oli sitten Ola Tuomi kuvaa ja oli, sitä kuvattiin sekä sieltä aseman puolelta plus sitten junan takaa, niin oli tarkoitus, että se nousee, kun Jake päästään siinä sitten irti siitä junasta, niin kuva nousee pilviin, niin siihen ehti kävellä 3 puliukkoa, jotka sanoivat, mitä sä poika perkele teet, mennäänkö sä tappaa itsesi. Jolloin se, mulla oli nilkat ihan turvonnut, mutta se piti ottaa uudestaan. No se meni samalla tuskilla kyllä, mutta kyllä se kaikki liittyy siihen, että jos mä ihan rehellinen oon, niin mähän jouduin, kun mä voitin Suomen kaatumismestaruuskilpailut jatkoajassa aikoinaan, tuli 8 metriä rappusia pää edellä alas. Ja seuraavana päivänä mä olin kuuluisa. Mä olin tehnyt jo aika paljon kaiken näköistä duunia, mutta seuraavana päivänä kaikki sanoivat, että se oli hieno, koska sitä ohjelmaa katsottiin hyvin aktiivisesti. Voin sanoin, että 95% mä oon tullut mitä ihmeellisimmistä paikoista pää edellä alas, ja enkä ole loukannut itteeni. Muutaman kerran vähän sattunut, mutta sitä ei saa näyttää. Mutta tämä on, ehkä mä sanon taustaksi ihmisille siis sen, että siis tämä jatkoaika-niminen ohjelma, mihin Vesku viittasi, sitä on nykynäkökulmasta oikeastaan vaikea kuvitella, koska on niin monia erilaisia muotoja, missä ihmiset voi jotakin mediasisältöä kohdata. Mutta silloisessa Suomessa niin ei ollut kuin yksi televisio. Ja sitten näin ollen sitten lauantai-illan osalta, kun taas muutenkaan ei ollut kauheasti ohjelmaa, niin kylällä. Niin jonakin lauantai-iltana silloisessa Suomessa, niin ihmiset katsoi tosi paljon televisiota ja kaikki katsoi sitä samaa ohjelmaa, joka nimi oli Jatkoaika. Joo, kakkosta ei esimerkiksi silloin vielä, kakkoskanavaa ei muistaakseni ollut vielä siihen aikaan. Niin edes kakkosta, pummaltakaan niin, edes maikkarista. Edes kakkosta, puhumattakaan sitten mainosta TV:stä. Mut tämän seurauksena tällä sun 8 metrin kaatumisella, niin siinä julkisuusmielessä niin sä nousit uuteen stratosfääriin. Joo, ja sitten siinä kävi niin, että kyllä mä annoin ryöstöviljellä itse, että mä kaaduin sitten
puolitoista vuotta vähän joka ohjelmassa, että alkoi näyttelijätyö olla kaikkea muuta kuin sisäistämistä, että se oli aika ulkoista. Mutta aika kutakin. Mutta se, mikä siinä, jos me ajatellaan kenen tahansa meidän elämään, niin siis kenen tahansa meidän elämässähän siis se kysymys, että mitä sä uskallat, niin määrittää tietyn semmoisen näkymättömän rajan, joka sitten usein, niin se, mitä me uskalletaan, niin voi sisältää jotakin fyysisiä elementtejä, että et sä näet jossakin asiassa jonkun rajan fyysisesti, mutta se varsinainen asiahan on tyypillisesti, että mitä me nähdään psyykkisesti, sosiaalisesti rajana. Ja jos me ajatellaan, Vesku, sun elämäntyötä nyt pitkänä kaarena, niin kyllähän siinä on toistuva teema ollut se, että sä oot halunnut mennä yli semmoisten rajojen, mihin monikaan ei ole uskaltanut mennä yli sen rajan. Kiitos. Pitää paikkansa kyllä. Kyllä mun on pakko tunnustaa, että kyllä siinä jonkinlainen pieni semmoinen itsehypnoosi täytyy olla mukana, että siihen niin kuin, että ylittää sen rajan. Ja muutenhan se olisi jo tehty aikaisemmin. Että kyllä mä oon saanut paljon tilaisuuksia, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin mulla on ollut mieletön tuuri, että mä oon astunut monessa asiassa oikeaan ruutuun ihan sattumalta. Tai onko sattumaa sitten olemassa? Yksi tapa ajatella on, että kun sattuma tulee, niin sitten jotkut pystyy sen sattuman kääntämään joskus semmoiseksi, että syntyy jotain sellaista merkityksellisyyttä, joka sitten mahdollistaa asioita. Sen seurauksena se ihminen reagoi siihen sattumaan. Kyllä. Niin kuin reagoi. Aivan. Ja se antaa justiin sitten mahdollisuuden ylittää, tehdä näitä ylityksiä. Ylityksiä itsellekin. Just niin. Ja tähän liittyy sellainen esimerkki, että kun mä ajattelen mun muistikuvia Vesa-Matti Loirista, niin mä oon kuitenkin jonkin verran nuorempi, mä muistan tämän, kun sä kahduit jatkoajassa. En siitä syystä mä olisin nähnyt sen, vaan siitä syystä, että meidän koulussa jotkut oli nähnyt sen ja sit puhuttiin. Ja sit mä muistan toisen tämmöisen hetken, kun sä olitkin nyrkkeilijä. Joo. Se johtui varmaan aika pitkälti siitä, että mä kasvoin niin hitaasti. Ja mua vähän tuupittiin sillä lailla. Haakan Haka, se oli vanha kunnon tullin seura. Siellä me asuttiin Pohjois-Haakassa ja se oli Etelä-Haakan työväentalolla se seura. Ja mä kävelin sinne sisään ja aloin niin kuin poikanyrkkeilyyn, mutta se jäi sitten se harrastus. Mutta sitten Purhosen Pertti vainaa soitti mulle, että hän on lopettanut dokaamisen ja raitistunut ja hän haluaisi, hän oli jo muutama ammattilaisottelun ottanut. Mä en tiedä, muistatteko te Pertti Purhosta, mutta oli ihan loistava. Todella loistava nyrkkeilijä, amatööriaikoina etenkin. Kysyi, että lähtisit hänen kanssaan, että Askitalliin treenaamaan. Ja niin mä lähdin ja me oltiin kuukausi puolitoista, treenattiin varmaan neljä kertaa viikossa siellä. Ja mä muistan kerran, että omasta mielestäni löin oikein suoran aika kovaa. Ja mä löin säkkiä, mä näin kuin Elis Aski kulki aina päävinossa. Tuli sieltä ja mä löin yhä kovempaa sitä säkkiä. Ja Elis sanoi, että oi, lähtee hienosti tuo oikein suorat. Hän tietää yhden toisen, joka lyö samalla tavalla. Mä sanoin, että eikö mukaan. Se on mun 78-vuotias aunetäti. Ja sitten oli pari kuukautta harjoiteltu, niin sitten Purhonen sanoi, että sulla on sitten ensi viikon lauantaina Lahdessa matsia. Ja ne pelon värit ennen ottelua, mä näen ne väreinä. Se
sulla on vielä se yksi yö, armollinen yö edessä, ennen kuin sitten seuraavana iltana on se ottelu, niin ne värit muuttuu ihan mielettömän. Mä näen sen väreinä, pelon muutenkin, kaiken mikä liittyy pelkoihin. Ja mutta sitten kun, ja sama se on ennen keikkaa, mä jännitän ennen keikkaa, mä jännitin hyvin paljon ennen kuin tänne tultiin tänään tätä tilaisuutta ja on onnellinen, että pääsi tästä pelosta, kiitos sun hyvin paljon, mutta se, kun se tilanne alkaa, kun se matsi alkaa, tai se näytös tai se esitys alkaa, niin se on kongin kumauksesta, se on pelkoa pois. Mutta ne värit, jotka käy siinä ennen sitä ottelua tai esitystä, tai ne on, niitä rakastaa, mutta se on pelkoa kuitenkin myöskin. Ja sen voittaminen ja ylittäminen on mun mielestä yksi tärkeä juttu tässä työssä. Mutta eikö se tarkoita juuri sitä, että et se mitä sä oot käytännössä tehnyt sun elämässä uudelleen ja uudelleen, on että sä oot kohdannut jonkun pelon ja sit sä oot mennyt kohti sitä pelkoa, sit pelosta huolimatta, tai kenties jossakin suhteessa sen pelon kautta herkistyen jollekin asialle siinä jossakin, mitä sä oot tekemässä. Nimenomaan, ja juuri se on se, niin kuin mä puhuin tästä esimerkistä, että saa sydänkohtauksen kesken jääkiekkoottelua ja sitten toinen luisti vielä pää hakkaa siihen jäähän ja tajuu, että on pelannut helvetin huono peli vielä viimeiseksi. Niin se itsensä altistaminen, vaikka se tapahtuu, se, vaikka siihen liittyy tämä pelko, niin se on adrenaliinihyöky itse asiassa, joka siinä tapahtuu. Ja sen ylittäminen ja kääntäminen se niin kuin voimaksi. Se on käännettävissä voimaksi. Siis tämä itsensä altistaminen, siis jos ajatellaan taas sun elämäntyön sitä koko kirjoa, niin yksihän sellainen asia, mitä sä teit sun leinolevyillä, mä sanoisin, niin oli, että kun sä olit siinä vaiheessa, sä olit jotain ehkä 35-vuotiaista sitä luokkaa. Niin sä olit lunastanut itsesi niin tällaisena, paitsi naisten miehenä, jos näin saa sanoa, niin myöskin siis semmoisessa suhteessa kovana jätkänä, kun esimerkiksi oli tämä, että sä nouset nyrkkeilykehään. Ja sitten sä teetkin leinolevyn, jonka leinolevyn niin tunnusmerkillinen piirre, mä sanoisin sen Suomen kansan juoksun laajentumisen kannalta, oli, että sä toit käytännössä leinon nerouden, niin semmoisten ihmisten luokse, varmaankin monien semmoisten miesten luokse, joille ne kirjat niin olisi jääneet avaamattomina. Että sä annoit tässä suhteessa jollakin tavalla niin kuin tilaa leinolle, mahdollistit jollakin Kiitos. Tavalla hänen. Kiitos. Mä olen sitä mieltä, että siis silloin kun mä nämä leinolevyt tein, etenkin sen ensimmäisen jälkeen, niin tuli aika paljon kritiikkiä eri kirjallisilta tahoilta muun muassa sillä, että ei leinoa tuolla tavalla tehdä. Mutta sitten kerran, se oli sen ensimmäisen levyn jälkeen, niin mä olin vierailemassa Helsingin kaupunginteatterissa, mä olin silloin ollut jo freelancerina pitkän aikaa, mä olin vierailemassa yhdessä musical pääroolissa ja istuin siellä kaupunginteatterin kahvilassa ja keskusrouva huusi sieltä, että Veskut, sulla on kopissa numero 2 puhelu. Ja mä menin sinne ja se Vesa-Matti Loiri, se, että Ella Eronen täällä.
oho, älä unohda mua täysin. Mä sanoin, että ei sua kukaan voi unohtaa. Häkellyin siitä puhelusta, Ella Erostahan pidetään kuitenkin. Hän on tuonut Leinoa hyvin paljon esille ja väkevästi ja upealla tavalla. Siinä meni kuukausi, mä otin selville, missä Ella Eronen asuu. Meni oven taakse, otin ovikelloa, sieltä tuli kotihengetär. Ja Ella oli ollut silloin jo pitkään eläkkeellä. Kotihengetär sanoi, että Ella ei ole kotona, mutta on koira kanssa kävelemässä tuo Lauttasaaren hiekkarannalla. Ja niin me mentiin, me pari tuntia juteltiin Eino Leinosta ja siitä, että ei unohdeta toisiaan. Loistava, hieno taiteilija mun mielestäni. Ja se, että nyt kun ne on muuttunut nämä versiot, mullakin esimerkiksi konserteissa mä pidän näitä Leinon lauluja hyvin, se on oikeastaan perusruukkona mun konserttikiertueella, ja jos ei nyt puhuta joulukiertueella, mutta sielläkin on. Että kulkusia mä en laula. Ne versiot on muuttunut hyvin paljon, mutta kuitenkin kyllähän Leino on niin upealla tavalla sanonut asiat, että joka kerta, jos on todellakin itse läsnä siinä tapahtumassa, niin joka kerta, lähes joka kerta, se runo aukeaa vielä uudella tavalla. Tämä myöskin tuo esiin sun herkkyyden sanojen voimaan. Et vaikkapa tässä tilaisuudessa, niin kun mä viittasin Tommi Evilään ja siihen, mitä Tommi sanoi, sit 841 hypystään koskien sitä juoksua, että se oli laajalla. Laajalla juoksua. Niin sä sähköistyit siihen, mä sanoin se, mitä Tommi sanoo. Siis käytin tätä, kaikille tuttuu suomen kielen ilmaisua, jokin on laajaa. Joo. Niin musta on tunnusomaista sua, kun mä ajattelin meidän välissä keskustelua. No, en ollut kuullut tuota juttua, mutta se kolahti kyllä heti, että laaja juoksu. Se on vastakohta laahaamiselle. Siis tämä tämmöisen sanallisen herkkyyden ohella, niin yksi mitä sä oot tehnyt, ja siis tämän sun fyysisen rohkeuden ja siihen liittyvän ilmaisun laajentamisen ohella, niin tietysti siis ääni on se, mikä Vesa-Matti Loirissa niin puhuttelee, niin näin voi sanoa Suomen kansaa, että sun ääni on niitä tunnistettavimpia, mitä on. Mutta silloin, kun sä olit pyrkinyt teatterikorkeakouluun ja sitten sut oli hyväksytty teatterikorkeakouluun, niin sä kuitenkin myöskin sitten sait tämmöisen kirjeen kotiin, ja kirjasta käy ilmi, siis Järin kirjasta se, että kun sä tulit kotiin, niin sun vanhemmat oli avannut sen teatterikoulusta tulleen kirjeen, mutta siellä oli siis mukana tämmöinen, missä sanotaan näin, että lainaus, olette varmaan jo ehtinyt iloita pääsystänne teatterikouluun. Valitettavasti siihen liittyy eräs ehto. Sitten kuuluu, puhetekniikan opettajien käsityksen mukaan ääneni on pahasti sairas. Et mä en tiedä, Aalto-yliopistossa ehkä ei tällaisia lähetetä, mutta toisaalta, kerro vähän tästä. Tässä on semmoinen juttu, että mä tulin kotiin ja mä olin iloinen. Mulla oli Hesarista näin, että mut on hyväksytty teatterikouluun. Ja se oli kaiken unelmien täyttymys. Mä tulin kotiin ja mä tajusin, että isä sanoi, että lähdetään vähän kävelemään, Matti. Mä tajusin, että nyt on jotain ikäviä uutisia tai jotain, en tiedä, mistä on kysymys. Ja me lähdettiin kävelemään sieltä Pohjois-Aikaisesta Kaarelaan päin, ja isä sanoi, että sä et luultavasti pääsekään sinne kouluun. Ja mä sanoin, että miten niin? Sitten kertoi, hänellä oli se kirje taskussa, hän näytti tämän kirjeen. Ja
mä olin rockia laulamalla ja nuorena, typeränä alikersanttina alokkaille. Mä olin 17-18-vuotias, se oli parhaimmillaan 31-vuotiaita, niin mä huusin, että maha taakse poistui niin koko ajan. Siis paskamainen jätkä olin. Ja kyllä mun ääni oli huonossa kunnossa. Mä sijoitin sen tänne pelkkään kurkkuun. Ja mä sain semmoisen ehdon, että joka kerta kun mä käyn lomalla, niin mun pitää käydä Mehiläisen sairaalassa. Oli säveltäjä Ahti Sonnisen veli, Aatto Sonninen. Että mä en tiedä oikein mikä, joku kurkkuspesialisti, terapeutti, mutta lääkäri joka tapauksessa. Ja hän laittoi mut makaamaan sinne hoitopöydälleen ja opetti mulle joogahengityksen. Eli tuen ja keskustan, jolloin tämä kurkusta puhuminen ja tämä niin väärä äänihuulien rasittaminen loppu, koska tuki on täällä ja se on ihan oleellinen juttu. Toinen henkilö, joka oli saanut samanlaiset ehdot, mutta S-vikansa takia, oli Marja-Leena Kouki. Meillä oli molemmilla se, että sitten ensimmäisenä päivänä teatterikoulussa me jouduttiin ensimmäinen Marja-Leena sinne puhetekniikan opettajien kuultavaksi, ja mä odottelin siellä käytävässä, ja Marja-Leena tuli sieltä, että mä pääsin, ja mä tiesin, että jumalauta, että mä en pääse, ettei ne molempia voi hyväksyä. Ja ne sanoi, että me katsotaan ja kuunnellaan sua 2-3 kuukautta, että sä voit aloittaa kuitenkin tämän koulun. Ja silloin oli vielä ilmoitettu meille, että kurssi on liian iso, että 3-5 pudotetaan ensimmäisen lukuvuoden jälkeen. Ja mä pelkäsin sitä aika lailla, että mä oon yksi niistä 5. Mutta sitten mä sainkin stipendin. Sitten mä täysin, että tämähän menee hyvin. Sitten me oltiin Esko Roineen ja Eero Mellasemin kanssa johtaa sitä kurssia tavallaan. Opettajat oli sivun roolissa. Mahtavaa. Jarin kirjasta käy myöskin ilmi, että sulla oli toinenkin tämmöinen äänenmuokkaaja, jonka nimeä tässä ei erikseen sanota. Ehkä johtuen siitä, että et siihen liittyy muitakin ulottuvuuksia. Kaikennäköistä pientä. Mutta hän oli kyllä ihminen, joka rakensi mulle laulusoundin ja opetti sen, että jos vaan vähän käheä ennen keikkaa, ennen konserttia, niin kuin helposti saattaa käydä, kun on ilta-illan verää. Nytkin vielä oli 11 konserttia jouluna, ja toi Eklundi Pete on hoitanut jo, nyt niitä on 12 ensi jouluna. Tämä piti olla jo jäähyväiskiertue. Niin hän opetti mulle sellaisen tekniikan, että mä pystyn sijoittamaan äänen määrätyllä tavalla tänne ylös, että se ei rasita kurkkua. Hän antoi mulle erittäin hyvät eväät. Tämä, mitä Vesku tässä sanoi, tämähän on kuitenkin siis yliopistollinen luentosarja, ja mä olen siis niin kuin yliopiston professori, siis School of Science ja näin. Siis tässä on yksi semmoinen ihan käsitepari, joka minusta on tosi hyödyllinen, toi kirja on suomennettukin, Carol Dweck, siis maineikas amerikkalaispsykologi, tämän käsitteistön, on nostanut myöskin siis tutkimuspohjaisesti, että tämä ei ole vain tällainen käsitteellinen hahmotus itsessään, sitä koskien, että kun ihmisten kuvaa itsestään tutkitaan, niin sieltä erottuu kaksi hyvin erilaista tapaa ajatella itseään, omaa ihmisenä olevuuttaan, sikäli että jotkut ajattelee sitä omaa ihmisenä olevuuttaan, sanotaan esimerkiksi vaikka äänen käyttöään, että se on fixed,
että se on, mitä se nyt tällä hetkellä, mistä tahansa syystä sitten onkaan, niin on. Ja erotuksena kasvun mindset, jossa kasvun mindsetissä siis uskotaan, että se, mikä tällä hetkellä näyttäisi olevan fixed, niin voi oikeasti hetken päästä pikkuhiljaa kehittyen ollakin jotain ihan muuta. Ja yksi semmoinen yleistosiasia, mä sanoisin tämän taas sitten, kun itse on tässä salissa ja muissakin saleissa Aalto-yliopistossa, teknisessä korkeakoulussa tai ennen Helsingin yliopistossa erilaisia ihmisiä, opiskelijoita myöskin työelämässä seurannut, niin yleensä johtopäätös on se, että tosi monet ihmiset hahmottaa jonkin osan itsestään, että se on fixed. Ja siis erotuksena, että sä ajattelisit, että se on lähtökohta sellaiseen, mikä tässä työllä ja sen asian tarkastelulla ja vaalimisella niin voikin kasvaa. Niin yksi semmoinen keskeinen ulottuvuus mun mielestä, Vesku, sinusta on se, että sä oot kyllä siis altistanut itses niin kasvuun mitä moninaisimmissa ulottuvuuksissa. Ja tämä äänen käyttö on kyllä yksi hieno esimerkki siinä. Mä luen vielä siihen liittyen, niin musta tämä on hieno kiteytys Jarilta tässä kirjassa. Hän opetti loiria, siis tämä äänen käytön opettaja, laulun opettaja. Hän opetti loiria ajattelemaan. Hän opetti loiria ajattelemaan kehoaan holvina, jonka joka soppea käytetään kaikupohjana, otsaa ja alavatsaa myöden. Laulun piti soida käpylisäkkeessä asti. Sitten se päätyy tämmöiseen lauseeseen, musta on ihan tosi musta niin kuin liikuttava lause. Hän rakensi loirille äänen, joka soi vielä puoli vuosisataa opetushetken jälkeen. Kiitos Inkeri Rantasalolle. Mutta olisi itse ajatellut. Mutta Aarne, mä sanon niin, tähän väliin, että kun mä just kerron, että mulla loppui niin keskikoulun kieppeillä toi koulukieppi. Kyllä on kiva olla yliopistossa. Joo, tämmöistä on meillä. Ehkä yksi teema, mikä voitaisiin tässä ottaa, niin klipin kautta Mikan, meidän yhteisen ystävän, Mikan, tosi hienosta dokumentista, Kaurismäen Mikan, joo, niin, dokumentista tähän meille mukaan tarkasteluun, niin on seuraava pikku pätkä. Tämä on tosiaan siis siitä Kaurismäen Mikan Vesku-dokumentista pikku pätkä, ja mikä tässä on mun kannalta muun muassa innoittavaa, niin on se, että mukana olleet tietää sen, että mä en ole siis tosi innostunut äitskistä. Ja että tuo ovelkomaan vastassa, niin siis että se on niin hienoa, kun joku opiskelija tulee sanoa, että Esa, saanko esitellä, tässä on äitini. Ja tänään muuten tuli uutena innovaationa, yksi leili tuli opiskelija ja sanoi, että Esa, saanko esitellä, tässä on poikaystäväni äiti. Tässä pikkupätkässä Mikan dokumentissa niin tulee siis Vesa-Matti Loirin äiti mukaan, ja sitten myöskin tässä tulee, se lähtee liikkeelle tästä Veskun ällistyttävästä hahmosta, Uno Turhapurosta, mutta mä näytän tästä tuollaisen 3 minuuttia. Siihen mä olisin keskeytän tämän pikkupätkän. Ja kysynyt, Vesku, että siis tämä Turhapuron hahmo, joka, jos mä ajatellaan, tässä niin kuin komedian hahmoja, siis Chaplinin kulkuri. Niin, tämä on tämmöinen eräänlainen suomalaisversio Chaplinin kulkurista. Miten sä itse näet? Mikä siinä on se pointti? No, kyllä mä hyväksyn tuon
tavallaan, se on vaan totuus, että 4-5 niitä olisi pitänyt tehdä. Niitä tehtiin 19 muutama liikaa, mutta se oli niin hyvä tili Pasaselle etenkin. Puoli on että tätä päivää, niin niitä tehtiin, se, kun kevät, kun teatterit lopetti, näyttelijät pääsi vapaaksi, pääsi mukaan, niin silloin alkoi kuvaukset. Ja mä jouduin muun muassa erästä Aki Kaurismäen elokuvasta kieltäytymään. Se oli tämä Hamlet-juttu. Aki soitti mulle, että hän halusi, että sä tulisit näyttelemään tätä Hamletin isää, joka sitten käsittääkseni teki Pirkka-Pekka Petelius. Ja se itki suurin piirtein puhelimessa, kun mä sanoin, että mulla on sovittu Speden kanssa, että meillä alkaa kuvasta, että mä voin sitä peruuttaa. Se on tää viimeinen elokuva, minkä mä teen, mä sanotaan näpuun paskaa. Mutta en Akin kanssa koskaan ole päässyt toistaiseksi vielä tekemään, mutta Mikan kanssa montakin elokuvaa ja montakin juttua. Justiin, siis se, että nyt tässä kohdassa niin on hyvä panna merkille se, että et siis kun tämä Uuno Turhapuron hahmo tuli esiin, niin tämä kyllä nähtiin silloisessa Suomessa, ehkä edelleenkin jossakin määrin nähtäisiin, niin onko tämä niinku aika niinku poskettomana niin, riman alituksena, jos ajatellaan vakavaa taiteen tekemistä, joka on se, mikä sä oot siis fundamentaalisesti. Kiitos. Mutta sua ei tässäkään siis se raja pidätellyt. Ei, se oli niin innoittavaa jotenkin. Nimenomaan mä sanon, että niitä vaan tehtiin liikaa. Mutta se, että totta kai siinä on iso osuus on Spedellä, iso osuus myös Ere Kokkosella, joka sitten suurimman osan näistä ohjasi, mutta kyllä me yhdessä tää lähdettiin Lappiin kirjoittamaan nämä ensimmäiset Turhapuron käsikirjoitukset Pertin kanssa kaksisteen. Ja mä muistan, se lähti TV-sketsistä, jossa aviopari riitelee siitä, mihin rahat käytetään, kun lottovoitto tulee. Ja silloin ei Uunolla ollut vielä nimeäkään. Ja se kolahti kansaa jotenkin, se oli Spedesoun aikana, se kolahti kansaa nämä pari-kolme sketsiä. Ja Spede ehdotti, että tehdään elokuva tästä. Ja mä sanoin, että ei saakeli, että tämä on niin sketsihahmo. Ja sitten kerran oli ruokatunti, ja mä en koskaan kuuli nauhoitukset, siis televisio-ohjelman nauhoitukset, tai elokuvan tekeminenkään, niin mä en syö lämmintä ruokaa silloin, koska puolitoista tuntia sen jälkeen aivot ei vaan yksinkertaisesti pelaa, että mä epäterveellisesti kahvilla pidin itseni hengissä ja saatoin syödä yhden leivän. Niin mä menin maskeeraamoon ja tein tämän Turhapuron, se oli vaan vähän sänkinen, ja mä tein tämän hahmon, poistin hampaat semmoisella mustalla kynsilakatapaisella aineella ja tein nenän punaiseksi, laitoin valkoiset luomet ja sitten niin kuin koirilla on semmoiset täplät tässä, joka saa tämän herkkyyden aikaiseksi niiden katseessa, niin tein ne. Ja mä tulin studioon, muut tuli ruokatunnilta pois, niin ohjaaja Inkeri Pilkama huusi, että ei Vesku, ei! Ja Spede sanoi, että jees. Ja siitä se hahmo niin kuin tavallaan syntyi. Mutta ei se todellakaan ole pelkästään mun, että kyllä siinä Spedellä on myöskin iso osuus ja erellä. Mutta se, mikä on tunnusomasta mun mielestä sulle, on se, että sä jollakin tavalla tuot semmoisen lämmön niin semmoisiin hahmoihin tai semmoisiin yhteyksiin, jossa siis välttämättä ei olisi lämpöä. Et sanotaan vaikka, että et joku on tosi epäsiisti. Mutta siinä on silti jokin siis semmoinen lämmittävyys siinä hahmossa, joka sattuu olemaan esimerkiksi vaikka epäsiisti. No, joo, ja sitten niin kuin mä äsken, se voi olla niin pienistä asioista kiinni.
Niin kun mä kerroin näistä luomista, määrätyllä koirilla on semmoiset niin kuin pienet, semmoiset, miskä niitä nyt sanotaan, semmoiset pilkut tässä kohtaa, joka tekee niistä sen katseen niin söpön ja hienon. Niin sitten yhtenä kesänä sitten alkoi taas kuvausta ja mä tein aina itse tämän maskin. Ja sitten mä tajusin, niin kuin pari päivää oltiin kuvattu, mä tajusin, että tämä ei ole enää hellyttävää. Että mikä tässä on pielessä. Ja sitten mä tajusin, että paljon vaan laittanut ne niin kuin keskelle tänne, että ne pitää olla tässä ne tämmöinen. Niin se muuttaa sen ilmeen oleellisesti. Ja justiin tuosta roolihenkilöä, sun täytyy rakastaa sitä henkilöä, vaikka se olisi kuinka rähjänen ja kurja. Eikä mä nyt ylistä tässä turhaa puroa. Niin kuin sanon, että niistä olisi tosiaan osa voitu helpostikin jättää tekemättä. Mutta kyllä mä koen, että se on vähän samalla tavalla niin kuin suomalainen versio jostain Kulkurihaavasta. Yksi on myös semmoinen Veskulle tunnusomainen piirre, joka tässäkin keskustelussa on ilmennyt, on, että mä sanon sen niin kuin mä sen koen, että kun sä et oikeastaan niin kuin tunnu, että sä kantaisit mitään kaunaa, ja et kun kuitenkin sä oot tullut kaikenlaisten hahmojen kanssa tekemisissä, josta voi menemättä sen enemmän yksityiskohtiin tai mainitsematta mitään nimiä, olettaa, että heissä on niin kuin monenlaisia puolia ja että nämä monenlaiset puolet on sitten käytännössä ilmennyt siten sun kannalta, että moni juttu on niin kuin mennyt ihan tosi toisin kuin olisin niin toivonut. Mutta tämä sun jotenkin kyky niin säilyttää sellainen erimielisyyden läpi elävä arvostus tai kunnioitus siihen johonkin, on musta tunnus omasta sun. Kiitos. Täytyy rakastaa sitä, mitä tekee, tai sitten jättää tekemättä. Tämä on kyllä musta aika hienoa. Tässä kirjassa on ihan loppupuolella sellainen valtava liikuttava kohta, tai mulle ainakin oli valtava liikuttava kohta, jossa puheeksi tulee sun isä. Ja sitten tämä on tällainen konserttitilanne. Ja tässä siis Tervon Jari, joka on ihan niin kuin valtavan taitava sanankäyttäjä, niin saattaa hetkittäin sen niin kuin sanankäytön briljanssinsa vuoksi mun kannalta niin ajautua niin siis sellaisiin muotoiluihin, jotka ei tein mun mielestä sävymielessä, niin ihan oikeutta sillä jollekin ylväydellisi jossakin asiassa. Mutta tässä tapauksessa niin hän tekee oikeutta. Mä luen tässä ihan pienen pätkän. Lue ääneen. Joo. Yritän vaan, ettei vaan liikuta liikaa. Aplodien jälkeen Loiri ojentaa kätensä. Muusikot koskettavat toisiaan. Niin Loiri ja Lierche tekevät useaan kertaan joka konsertissa. Täällä me yhä soitamme ja laulamme. Raihnas vanhus nuortuu väkeväksi mieheksi noustessaan 8 porrasta lavalle, sen verran lähemmäksi taivasta. Miksi polttaa kynttelää molemmista päistä? Miksi ei? Silloin valaisee kauemmas. Loirin ääni kuiskaa, hyväilee, jylisee, pilkkaa, sähisee ja kuiskaa taas. Hän on jälleen samalla paikalla, jolle hänet Sarvalan sisarukset yli 70 vuotta sitten nostivat esiintymässä ihmisten edessä. Hän on kotonaan. Valomies tekee auringon tarkkaa työtä, pudottaa pallonsa horisontin taa.
valaistu lava näyttää mustaa avaruutta taivaltavalta alukselta. Ja sitten hän siirtyy kertomaan, että sit se, sä oot esittänyt kappaleen Vaiennut viulu, joka siis tämä kappale Vaiennut viulu alun pitäen niin tuli kuuluisaksi, ja se on ihan valtavan liikuttava, tosi koskettava kappale, niin instrumentaalisena esityksenä, mutta sä oot laulanut sen, ja sitäkin tässä erityisesti siinä sitten kunnioitat, on sun isä, joka rakensi viuluja. Kyllä, isä rakensi hyviä viuluja, ja itse asiassa isän ensimmäinen poika, näin mä voin sanoa, on mun serkkuni, joka syntyi huomattavasti mua aikaisemmin, oli Paavo Berglund, maailmanluokan Sibelius-kapellimestari, ja isä on hänelle viulun laittanut käteen aikoinaan. Ja tämä laulu päättyy sanoihin, kuin taitomies. Hän jousellaan hyvälle viuluaan, kuin taitomies voi saada vain. Ja isän nimi oli Taito. Justiin. Sun lapsuuden kodin tunnelma, mä ajattelin sitä kotia, enkä niinkään niitä erilaisia tapahtumia siis sen kodin ympäristössä, niin siis mulle se välittyy tuossa erittäin inhimillisesti lämpivänä, siis rakkaudellisena mun mielestä sun lapsuuden kodin tunnelma. Joo, meillä oli kyllä paljon rakkautta, mutta kyllä sitten oli Pekka, mun veljeni oli semmoinen, joka nukahti aina 8 aikaa, ja mä oon ollut aina yöihminen nykyisinkin. Mä menen 2 aikaa aikaisintaan nukkumaan suurin piirtein, ellei ole sitten keikkaa seuraavana päivänä. Kyllä siellä oli myöskin semmoisia tilanteita, että Pekka nukkui toisessa huoneessa, minä kuuntelin, kun isä ja äiti riiteli ja toinen oli pakkaamassa laukkuja, ja sitä lapsena ajattelee, että kumman mukaan sitä niin kuin lähtisi, niin kuin siihen olisi mahdollisuus lapsen vaikuttaa. Mutta kyllä mulla hyvä ja onnellinen koti oli. Myöskin ehkä tämmöisenä pienenä kevennyksenä, kun mä kysyin paitsi Jeromelta meidän toisesta kaksoisesta, niin myöskin meidän Oliverilta, Veskusta. Mitä sinulle tulee mieleen Veskusta? Siis Vesku ei siis meidän perhetuttuja. Ja siinä mielessä tämä meidän ystävyys on aika niin kuin äskettäinen. Mutta Oliver sanoi, viitaten sitten joihinkin meidän perhetuttaviin, erikoisesti niin kuin tiettyihin leideihin. Sitten hän viittasi tähän tiettyyn henkilöön, niin sanoi, että siis tämän henkilön nimi, täti, niin sanoi hänelle kerran, että siis se Veskun seksuaalinen energia, niin se on aivan maaginen. Ja imperfektiä, kaikki. Ja sitä jatkoi, että ja sen sukunen ilmiö hän on siis tämä hänen läsnäolo myöskin levyillä. Että jos autossa kuuntelee Veskua, niin se tunne on, että hän on mukana siinä autossa. Ja sitten kun mulle tuli siitä mieleen se, että kun oli tuon Tie pohjoiseen elokuvan, Mikan hienon elokuvan Tie pohjoiseen, jossa Vesku on Samuli Edelmanin kanssa ensi ilta, niin siellä mä tapasin mun mielestä ainakin 2 sun sellaista eksää, että mä en ollut tuntenut. Siis, oli siellä enemmänkin, mutta ei kerrottu. se huomioitunen piiri oli se, että et kuinka lämpimästi nämä kaikki itse asiassa niin kuin puhuu susta. No hienoa, jos näin oli. Se oli hieno ilta kaiken kaikkiaan. Se oli mahtavaa. Silloin me sovittiin tästä, joka nyt toteutuu. Kyllä, kyllä. Ja johon liittyy siis sellainen, mä kerron sen vielä, ennen kuin mä näytän vielä yhden pätkän.
tähän loppuun, niin siis kun oli tämä Vesku-dokumentin ensi-ilta, niin me saavuttiin sinne mun mielestä sinne ensi-iltaan liian myöhään, Pipsan mielestä ihan niin kuin mahtavalla oikealla hetkellä. Ja elokuva oli jo käynnissä, mutta me jäätiin se elokuvateatteri, semmoinen vanha elokuvateatteri Ivalossa, takaosaan. Ja sitten, koska me tultiin sinne niin myöhään, no sitten kun se elokuva päättyi, niin sitten me poistuttiin takaovesta. Mutta Vesku, Mika ja muut, jotka olivat siellä edessä, ja ehkä sanoneet jotain ennen kuin se näytös alkoi, niin poistui sieltä sen elokuvateatterin etuovesta, ja se lähdettiin kiertämään sieltä niin takaa. Ja sitten kun me tullaan siihen kulmalle, niin me nähdään, että Vesku on aika siellä kaukana, niin se sytytti justiin jotakin pikkusikaaria. Niin sitten Pipsa sanoi, että ei mennä tonne, että Vesku haluaa ehkä niin hetken aikaa tuossa nyt olla vaan Mikan kanssa ja niin hetken rauhoittua. Näin me jäätiin sinne aika kauaksi. Ja sitten mä olin tosi vaikuttunut siitä dokumentista, niin sitten mä sanoin Pipsalle, että mun mielestä tämä on Veskun niin kalevalaisen mestaruuden niin nyt tämä läpimurto. Tämä on se taitekohta, mistä alkaa siis niin kuin uusi vaihe. Siinä on niin kuin etäisyyttä, niin kuin sanotaan, 25 metriä, 30 metriä, mä sanon tämän Pipsalle tässä. No sitten vähän näin kuluttua, niin Vesku ja Mika tulee sieltä, niin sä ensimmäiseksi sanot, että kiitos niistä sanoista sinun kalevalaisesta mestarista. Pitää paikkansa. Siis se, ja musta tämä on se, tämä erityisyys, Vesku, mun mielestä sulla on tämmöisiä jotakin herkkyysaisteja, mä en tiedä mitä ne sitten onkaan. Mulla oli hyvä opettaja, mä olin 8 vuotta henkinen opettaja, joka nimi on Aino Kassinen. Hän ei mitään ennusteltu, vaan me meditoitiin ja pohdittiin yhdessä asioita ja hän antoi mulle periaatteessa koko kirjastonsa, jotka on sitten multa viety hyllystä, mutta kiertämään tämmöiset hyvät kirjat on tarkoitettukin. Mutta en mä nyt ala selvännäköisyydestä puhua sen enempää. En mä väitä olevani mikään selvännäkijä, mutta ehkä joku vaisto toimii vähän herkemmin kuin ehkä ihan joka tyypillä. Justiin, ja ehkä tämä on siis se teema, mikä tässä meidän päätösvideopätkässä, niin mä toivon, että tulee näkyville. Siis myöskin tämä sun mun mielestä niin halu ja kyky olla tosi, tosi laajakaistaisesti, jos nyt tämmöisiä mä sun käyttää, yhteydessä toisiin ihmisiin. Niin katsotaan tämmöinen pieni pätkä. Mä luulen, että voidaan sanoa niitä tämän meidän tilaisuuden päätöksessä, että me tiedetään Isä. Elämästä enemmän Vesku sun vuoksessa. Sano uudesta vähän. Et me tiedetään elämästä enemmän, jos me tähän kielikuvaa, niin me tiedetään elämästä enemmän sun vuoksessa. Kiitos. Ja kiitos siitä, että on saanut olla. Tämä on ollut suuri elämys. Kiitos teille. Kiitos. Esa-Matti Loiri.
Niin Esa, meillä oli tuommoinen todella maestrollinen hetki tuossa, mitä saatiin todistaa. Vesa-Matti Loiri oli sun kutsumana täällä ja täällä salissa edelleen tuntuu sellainen jälkiväreily ja tämmöinen elämän liikkeen sointi. Mitkä on sun tuntemukset tässä ja nyt? No kyllä mun tuntemukset on semmoisen nöyryyden ja kiitollisuuden ja sanoisiko oseaanisen jonkun yhteenkuuluvuuden johonkin syvempään ja kauniiseen. Ja myöskin semmoiseen, miten mä aina ajattelin, että yliopisto voisi olla niin virtaa ja jossakin sellaisessa ihanassa ylös kohottuneessa muodossa, jossa kun nousee tunturin laelle ja näkee revontulet, niin voi kokea. Kiitos. Tämä tulee luento, mikä tulee antamaan lahjoja pitkään. Kiitos.